Minä ihannetilanteessa 5 vuoden kuluttua. Ja tehdään tästä käsin mindmap, mielekartta. Ja otsikko sinne pilven keskelle. Ja minä ihannetilanne. Ja 5 vuoden kuluttua. Nyt tätä mielekarttaa lähdetään täydentämään siten, että tehdään oksia, joihinka avainsanoja, ja sitten nuo oksat haarautuu tarkemmiksi avainsanoiksi. Ja ensimmäisenä kirjataan vahvuuteni. Ja mieti tässä, mitä vahvuuksia sinulla on tällä hetkellä ja mitä haluat kehittää ja millaisia vahvuuksia haluat, että sinulla on sitten 5 vuoden kuluttua. Ja siellä voi olla esiintyminen. Siellä voi olla kielitaito ja niin edelleen. Tänne teet sitten haaruja, joihin kirjaat noita omia vahvuuksia. Toisena voisi tässä oksana olla koulutus. Millainen koulutus sinulla on 5 vuoden päästä? Riippuen siitä tilanteesta, missä tällä hetkellä olet. Jos olet lukiossa, niin siellä voi olla sinulla insinöörin AMK-tutkinto hankittuna. Sinulla voi olla myöskin opettajan pätevyys, eli vaikka ammatillinen opettaja. Millaista ansiotasoa haluat? Ansiotaso. Ja kukapa ei haluaisi hyvää ansiotasoa. Ja tähän voit vielä kirjata muita asioita. Mitä tuosta ansiotasosta haluat 5 vuoden päästä saavuttaa? Täällä voit jopa kirjoittaa sitten jonkun euromäärän kuukaudessa. Mikä sinun työtehtäväsi voisi olla? Eli työtehtäväni. Täällä oksassa. Ja sitten avainsanoiksi se haarautuu. Ja siellä voisi työtehtävä olla vaikka, että olet opettaja. Ja ala voisi olla tekninen ala. Ja voiko siellä sitten olla jotain muita työtehtäviä, joita haluat itselläsi nähdä? Millaisia fiiliksiä? Kirjataan tähän oksaan fiilikset. Mitä haluat tuntea? Ja missä tilanteessa tuolloin olet? Ja siellä ne voisi kirjata vaikka rakastan työtäni. Ja mitä muuta. Olen tyytyväinen tilanteeseen. Tällä tavalla voit tätä omaa mielekarttaasi sitten tarkentaa. Ihan sellaisilla ajatuksilla, mitä sinulla itselläsi on. Ja tänne voit sitten piirrellä vielä vaikka kuvia, mitkä sitten kuvaa sitä tilannetta. Vahvuudessa voi olla vaikka sitten jotain tällaisia kuvia. Koulutuksessa voi olla vaikka sitten toi tutkintotodistuksen kuva tuolla. Ja
Lähden nyt tekemään sitä oman näköistä mielekarttaa.